Tää on tarina Fixersistä ja musta. Mun nimi on Kujemäe Aleksi ja mä oon Fixersin perustaja ja omistaja. Syy minkä takia mä halusin lähteä Fixersia luomaan, niin lähti ihan omista kokemuksista ja mä halusin lähteä tarjoamaan pienyrittäjille ja kevytyrittäjille paikkaa, jossa he pystyy niin kuin helposti osoittamaan sitten palveluita ja taitoja. Ja se lähti sieltä, että itse ajattelin, että olisi ollut kiva koittaa niin kuin kevytyrittämistä, mutta ei ollut oikein semmoista markkinapaikkaa, johon itse olisi voinut lähteä tällaista ilmoitusta luomaan sitten taas. Oikeastaan viime niin kuin joulukuussa lähdin toteuttaa tätä ideaa ja unelmaa ja silloin sain Y-tunnuksen pystyyn. Sitten oikeastaan siinä hetken aikaa meni tällaista niin kuin pientä tuuliajoa ja ajattelin, että mulla on tosi hyvä idea ja kaikki on valmiina ja toteutus vaan puuttuu, mutta meni muutamia kuukausia eteenpäin ja sitten oikeastaan niin kuin maaliskuussa vasta tutustuin nykyisiin yhteistyökumppaneihin ja lähdettiin rakentamaan tätä hommaa eteenpäin. Ja tänä kesänä saatiin kesäkuussa sitten hommat valmiiksi ja lähdettyä luomaan Fixersia. Itse on tässä niin kuin päivätöissä, teen tätä päivätöiden ohella ja haluan lähteä niin kuin kannustamaan kaikkia kokeilemaan yrittäjyyttä ja tarjota heille niin kuin tällaista markkinapaikkaa, jossa sitä yrittämistä voi niin kuin lähteä kokeilemaan. Sen takia me halutaan tarjota niin kuin helppo pääsy markkinoille ja tämmöinen edullinen ratkaisu sitten taas niin kuin kaiken tasoisille yrittäjille. Eli on se sitten sivutoimista tuloa tai on se sitten niin kuin päätoimista tuloa, niin helppo tapa löytää kaikkien alojen yrittäjät yhdestä paikkaa. Niin se on se meidän visio ja me haluttaisiin luoda niin kuin yhdessä Suomeen tämmöinen palveluverkkokauppa, josta sitten taas niin kuin kaikkien alojen yrittäjät löytyy yhdestä paikasta. Eli jos sä haluat lähteä mukaan kehittämään tätä yhteisöä ja verkostoa, niin liity mukaan Fixersiin ja tehdään tästä niin kuin yhdessä parempi. Meitä on tällä hetkellä se noin 100 henkeä siellä rekisteröitynyt ja lisää tarvitaan, niin tuu mukaan koittaa. Kiitos.